Mitä jos yritykset vois halutessaan haastaa valtioita oikeuteen, kun valtioiden harjoittama politiikka uhkaisi pienentää yritysten voittoja? Entä jos yhtiöt voisivat vaatia miljardikorvauksia ympäristölakien tiukentamisen tai työntekijöiden olosuhteiden parantamisen vuoksi? Tai entä jos yhdysvaltalaiset geenimuunnellut elintarvikkeet päästettäisiin eurooppalaisille markkinoille? EU:n ja USA:n vapaakauppasopimusneuvottelut ovat parhaillaan käynnissä. Suljettujen ovien takana. Miksi? Vastaavia kansalaisten oikeuksia polkevia neuvottelukohtia oli jo niin sanotuissa MAI-sopimusneuvotteluissa 90-luvun puolivälissä. Silloin saatiin kuitenkin neuvottelut pysäytettyä kansalaistoiminnan avulla. Tällä kertaa nämä vapaakauppaneuvottelut tulee keskeyttää ennen muuta, koska sen hyödyistä ei ole minkäänlaisia takeita. Päinvastoin, neuvotteluissa sovitaan muun muassa sijoittajien investointisuojasta, joka on vakava uhka demokratialle ja valtioiden itsemääräämisoikeudelle. Lisäksi sopimus hankaloittaisi työntekijöiden järjestäytymistä ja vaikeuttaisi merkittävästi ympäristönsuojelua ja EU:n ilmastotavoitteiden saavuttamista. Koko sopimuksella ei ole juurikaan tekemistä vapaakaupan kanssa, vaan siinä tavoitellaan yksityistä voittoa kansalaisten edun kustannuksella. Hyppää messiin. Tule mukaan. Tule mukaan. Tule mukaan. Tule mukaan. Tule mukaan. Tuu mukaan.